täällä Samuel pitkästä aikaa toinen video. Eli jos te ette, tai suuri osa tietää, että tänään on joulu. Eikä nyt mä kerron, mitä mä sain joululahjaksi. Eikä aloitetaan. Ensimmäinen oli mun ja Sepun yhteinen tällainen kamera. Sitten mä sain geelikyniä, kultaisen ja hopean. Sitten mä sain tällaisia ihan normi puuverikyniä. Sitten mä sain tällaisen Akon taskukirjoissa on 384 sivua. Sitten mä sain karkkia, jos se nyt näkyy tässä. Mutta mä sain tosi paljon karkkia. Mä voin vielä näyttää teille. Et ihan pikkasen tuli karkkia. Ja sitten sukkia. Ja vielä kerran sukkia. Sitten mä sain vielä ton sen. Ei kun mulla on vielä täällä. Mä sain vielä sen Bloodbath Zombies, mutta nyt mä en käy sitä hakemassa enää. Sitten mä sain Intersportin lahjakortin. K-City Marketin lahjakortin. Ja Henka ja Maukan lahjakortin. Kertokaa tonne alas, mitä te saitte mitä joululahjoja te saitte. Mutta eikö se olisi moi.